Moikka ja tervetuloa mun uudelle videolle. Mä oon herännyt jo joskus 8-9 aikaa aamulla. Menin tekemään aamulenkin tonne juoksumotolle. Ja nyt mä lähden Siirin kanssa tekemään vuoden viimeisen treenin. Ois vuorossa jalat ja sitten mun loppu aerobinen. Ja nyt on uusi vuosi. Vaihtuu vuosi. Lohjan kiitos. Voin vähän kertoo myöhemmin fiiliksiä tästä menneestä vuodesta. Mut joo, nyt mä alan lähteä kohti salia. Tervetuloa seuraamaan mun uutta vuotta ja päivää. Mä avasin tän purkkapussin. Ei helvet. Nyt ne kaikki purkat tässä muassa. Aina kun on kiire, niin tapahtuu jotain tämmöstä. Siis tää meidän piha on ihan peiliässä ja menisin just kaatua tossa. Siis toi on ihan peiliässä. Halusin pakon tätä arkeen. Johonkin mistä mua ei voi tavoittaa. Kiinnostua eläin päivän niin kuin silloin kuotiin. Vasta lapsi ilman velvollisuuksia tai ongelmia. Vaissa ja mä hoin, että hovi meni kiinni mut käännyn takaisin. Ei täällä paikkoja. Miksi mä ajan tänne, kun täällä ei paikkoja? Ei. Apua. Miksi mä? No. On pakko. Ei, onks tässä? Mä en tiedä, saa sitä heittää. Ei. Lähtee. Apua. Tule. Siellä on pakki päällä. Tule. Ei. Tani noloa. Oikeesti, eihän toi nyt tosta pääse ikinä lähtee. En mä sitten mahuks mä tohon. En mä tiedä, apua. Onko se tulossa vai ei? Oikeesti mä tukinko Tampereen keskustan. Apua, nyt se peruttaa mua päin. Pysähdy jo. Oikeesti. Mitä? No niin. Kautta mun tähän. Oikeesti, anteeksi. Onks mä tässä? Stressaavinta ikinä. Ajaa Tampereen keskustassa. Et tyy parkkipaikka täältä. Hyvänen. Tää puhelin niin tulee tippuu tästä, mut katsotaan miten käy. Ei toi pysy tossa. Varsinkin nyt kun tulee töyssyjä. No tuuksää, en mä tiedä onks tää yksisuuntainen vai ei. Mistä on mitään semmoinen? Eli siis kävin tossa mun kaverilla Härmälässä nopeesti.
siirin kotiin. Tuli suunnitelmien muutos, eli me ollaan menossa siis siirin kanssa tänään ulos. Ei tietenkään juoda ihan autolla meen ja ajattelin sokeroimattoman Red Bullin ehkä ottaa mukaan. Voisiko toi ajaa? Mä menen nyt käymään mun omassa kotona. En oo siellä ollut siis viimeksi ennen joulua olin. Niin menen hakee sieltä myös housut ja itseasiassa pidennykset. Saan tupan päähän tänään. Tää nimittäin semmonen peukko. Tää on mun oma tukka. Mut joo. Sit menen takaisin tonne kotikoti. Helppo löytää vaatteita, kun mulla on pelkkiä mustia vaatteita. Mä en niinku nyt löydä täältä. Mulla on vielä auto niinku sakkopaikalla. Äiti, jos sä katsot tätä, niin ei oo. Heitetään ne kivasti tällaiseen pussiin varvittyy. Ne on suorat vaatteet. Jes. Ei ollut sakkoa. Sakoilta selvittyä nyt kotiin päin. Mä tulin kotiin ja täällä oli tällainen näky vastassa. Onko teillä ollut vähän tylsää? Niinku mitä? Siis sinäkö sen teit? Ollaanko me tässä kavereita? Ei varmaan. Oletko ylpeä? Ainahan sä oot. Ainahan sä oot! Joo! Baby, suoni mielin koko ajan, miksi et tunkaan oo? Mä oon koittanut kuvaa tätä teille varmaan 10 kertaa tätä klippiä, mutta se ei onnistu, koska tuolla räjäytellään jo ilotulitteita ulkona ja noi koirat pelkää ja ne haukkuu koko ajan. Mä oon ollut jotenkin tosi herkillä tän koko päivän tai ollut jotenkin tosi vaisu. Musta tuntuu, että se johtuu siitä, koska on uusi vuosi ja vihdoin tää vuosi jää taakse. Mä oon ollut oikeastaan niin kuin henkisesti yhtiä raskaimpia vuosia, mitä on nyt vähän aikaan ollut. Mulla on tapahtunut ihan siis äärettömän paljon kaikkea tänä vuonna. Jos nyt palataan tammikuulle, niin oikeastaan silloin en tiedä, mä herkistyn. Mutta silloin oikeastaan muuttui kaikki. Oli just niin kuin ero. Mut joo, tammikuussa oli siis ero ja sen jälkeen mä oikeastaan muutin itse asiassa ulkomaille Kreikkaan. Se oli ehkä, siis mä ajattelin, että se on hyvä idea silleen. No nyt musta tuntuu, että mä oon aika liian avoin tässä. Musta tuntuu, että mä luulin, että se on tosi hyvä hetki mennä sinne just kun on eronnut. Siellä se oikeastaan sit hittas aika pahasti. Tai koko, niinku tajus sen, että okei, että mä oon nyt niinku lähtenyt ehkä niitä kaikkia tunteita ja niitä pakoon ihan vieraaseen maahan. Siellä oli siis tosi tosi kivaa. Mä en vaihtaisi niitä hetkiä mihinkään, koska samaan aikaan se kasvatti mua ihan ihmisenä siis ihan todella paljon. Mutta samaan aikaan siellä sit oivalsi tiettyjä asioita. Sitten mä olin siellä sen puoli vuotta ja täysin, että nyt on oikeasti aika tulla takaisin Suomeen. Ja sitten mä muutin kesäkuussa takaisin Suomeen ja rakensin sitten täällä taas sitä arkeen ja etin aika nopeasti itse asiassa mulle kämpänkin siinä. Oikeastaan tää koko vuosi on avannut mulle tosi paljon silmiä ja jotenkin tosi opettavainen vuosi ollut niin kuin ihan kaikkien ihmisten suhteen. Musta tuntuu, että mä oon tänä vuonna karsinut aika paljon myös kavereita, semmosia, keistä ei oo tullut niin kuin semmonen no, hyvä fiilis tai ei oo niin kuin oikeastaan tuntunut vaan hyvältä pitää niitä elämässä tai jakaa niille oikeastaan mitään. Ja se ei ole ehkä näkynyt musta, mut niin kuin mielen kanssa on kamppaillut tosi paljon. Ja sit oikeastaan kun alkoi arki rullaamaan ja kaikkea alkoi olla sujut kaiken asian kanssa, aloin taas ottaa valmentajan itselleni. Ja nyt ollaankin kohti kisoja menossa. Ja musta tuntuu, että tää on niin mun juttu. Musta tuntuu taas oikeesti omalta. Mutta kieltämättä kun miettii tätä vuotta, niin on oikeesti
niin kiitollinen, että tää koko vuosi on ohi. Ja en mä tiedä. Mä en tiedä, miksi mä herkistyn, mutta tää on jotenkin avannut silmiä tää vuosi jotenkin tosi paljon. Opettanut henkisesti tosi paljon ja kasvattanut. Ja ehkä tajunnut ja oivaltanut asioita, että kaikella on aina tapana järjestyä ja asioiden kuuluu mennä niin kuin ne menee. Ja jossain vaiheessa kaikki vaan palaset loksahtaa paikoilleen. Mulla on ihania ihmisiä ympärillä. Ja työt, kaikki sujuu, sali sujuu. Mulla on siis oikeasti asiat tosi hyvin. Mutta jos nyt mietitään niin kuin tätä koko vuotta, niin on ollut tosi haastava vuosi. Siis tosi haastava vuosi. Mutta on oikeasti välillä tosi hyvä vaan pysähtyä. Ja miettiä, että mitä kaikkea on oikeasti tapahtunut. Mutta se täytyy sanoa, että ei ole oikeasti hetkeen tapahtunut yhden vuoden aikana näin paljon asioita. Tosi, tosi, tosi pitkä matka on tultu. Tosi pitkä matka. Oho. Okei, kello alkaa. Kello on itse asiassa 7. Mun on nyt pakko. Mä oon tekemään itselleni ruokaa. Ja sit mä lähden mun kaverille. Ja illalla sitten Siirin kanssa ulos. Niin otan noi ruuat mukaan. Mut joo, sellainen vuosi takana. Kaikki on siis tosi hyvin oikeesti. Mutta oli hauska kelata vähän tätä vuotta ja miettiä, että mitä on oikeesti. Mitä on tullut tehtyä ja kuinka paljon vuoteen oikeesti mahtuu asioita. Mut joo, nyt mä alan tekee ruokaa. Joo, tää tästä vielä puuttu. Meillä on siis täällä kotikotona kaasuhella. Ja mä olin tekemässä sitten mulle päivän toista lämmintä ateriaa. Ja meiltä loppu kaasu. Ja en osaa vaihtaa tuota kaasujuttua. Siellä mun pastatkin oli keittymässä just niin. Menen sit naapuriin nyt tekemään mulle ruoan. Onneksi on tässä lähellä naapureita, minne voi mennä tekemään ruokaa. Tää on niin mun tuuria, mutta ei oo muuta. Naapuriin vaan tekee ruoat. Maisema vaihtuu, mä seuran ikkunasta varjoja. Mitä jos puutun, jos on liian kauan, liian kaukana? Onks liian myöhäistä kääntyä, jos palaan, niin kuka on vastassa? Piti päästä kauas, ja sit vast näki, mitä menetään. Välillä mietin, jos olisin jäänyt, missä me oltais nyt. Mut turha on aikalla enää, kun mä oon se, joka on lähtenyt. Niin pahasti sakkopaikalle, että nyt jos ei tuu sakkoa. Mitä? Millä sä oot ostanut tuo? Ei, se on Ronia. Kielto astuu voimaan esimerkiksi. Ai ei se nouraa. Ehkä sä on mennyt. Tää on mennyt. 22! Moi. Mä tulin nyt kotiin. Oli oikeesti tosi kiva uusi vuosi. Kello on 2 ja meidän pysyy meikit pois ja koitan avata mun kampausta. Mun on tehnyt siis koko illan mieli jääkylmää maitoa ja mä ajattelin juoda ison lasin jääkylmää maitoa. Ah, ihanaa. Mutta ajattelin tulla lopettelemaan tän videon tähän. Me oltiin siis semmosessa baarissa kuin Fame. Ja siis oli ihanaa, kun te tulitte puhumaan mulle ja moikkaamaan mua ja kertomaan mielipiteitä mun ensimmäisestä videosta. Siis oli oikeasti tosi ihanaa. Mua saa aina tulla moikkaamaan ja mulle saa aina tulla puhumaan, jos mut näkee jossain. Tää oikein semmonen... Tuliko sulla hikka? Lasketaan sut maahan. Niin tulee oikeasti tosi hyvä fiilis ja tulee semmonen motivaatio-boosti siitä. Niin. Teidän kanssa on aina ihana päästä juttelemaan. Mutta, ja tuntuu jotenkin niin oudolta. Siis tosi tosi oudolta, kun mulle tullaan puhumaan. Mutta se on jotenkin, se on ihanaa. Mut nyt mä otan mun pidennykset pois. Otan meikit pois ja juon jääkylmän maidon. Ja teen vielä itse asiassa iltapalan. Tän yöpalan. Ja menen nukkumaan. Niin kiitos, kun seurasitte tätä todella sekavaa uutta vuotta ja tätä videoa. Nähdään taas seuraavassa videossa. Mua. Hei hei!